No niin, tervetuloa. Ja mä laitan tämän screenin näkyviin, niin näette, minkälaisia tehtäviä meillä on tänään, mutta nyt laitetaankin toi. Joo. No nyt hyvä. Nyt mä kysyn ihan jotakin näistä teiltä ja voitte sanoa, ootteko te samaa mieltä tai ootteko eri mieltä, ja sitten voitte myöskin perustella vähän sitä, että miksi. Olet samaa tai eri mieltä. Sergei, onko sun mielestä helppo saada suomalaisia ystäviä? No, minusta on helppo, erityisesti töissä. Työkaveri voi tulla ystäviä melko helposti Joo. Suomeen. Joo. Mutta tietysti, jos tavataan joku tiellä ja alkaa puhumaan. Mm. Ne se voi näyttää mikä tämä on outolta, eli strange. Joo, oudolta, kyllä. Oudolta. Että joku voi halua olla ystäviä minulle esimerkiksi. Mutta joo, työpaikalla se on kaiken helpoin tapa saada uusia ystäviä Suomessa. Joo, joo, joo. Mä just luin jonkun sellaisen tutkimuksen, että siinä oli vertailtu isoja kaupunkeja ja sitten pikkukaupunkeja, ja sitten todettiin, että sitten kun ihmiset saa semmoisen luonnollisen kontaktin, niin sitten myös asenteet muuttuvat ja sitten tutustuu helposti, mutta niin kauan kun ei ole sellaista niin kuin aitoa kontaktia. Työpaikalla se tulee vähän niin kuin siinä sivussa. Joo, okei. Okay. No entäs Iina, mitä mieltä sä olet? Tuolla on sellainen väittämä, että suomalaiset ei käy missään, vaan on aina kotona. Oletko samaa mieltä vai eri mieltä? Mikä kysymys? Toinen. Toinen, joo. Mä koitan, jos mä saan vähän isommaksi nämä, niin näkyykö nyt paremmin? Kyllä, nyt parempi. Joo. Olen eri mieltä minusta, koska voimme nähdä usein paljon ihmisiä ravintolassa tai kahviloissa. Koronatilanne meni pois. Joo. Ja myös kun hyvä sää, paljon ihmisiä ulkona. Onko eroa kesällä ja talvella? No joo, minusta on kesällä enemmän ihmisten määrä ulkona, koska kaikki haluavat nauttia kuumaa kesää. Kyllä, kun on hyvä sää, niin kaikki menee terassille ja ulos. Joo. Katoitko, tuliko se tänään vai eilen tuli uudet koronamaskisuositukset? Katsoitteko uutisista? Valitettavasti Joo. En katsoin. Joo. Mä katson vähän. Mitä Sergei nyt suositellaan? No ei paljon erannut. No se on silti melkein pakkolinen. Niin. Käytä maskia kaupassa tai jotenkin muut, mikä tämä on, paikat, jossa on paljon ihmisiä. Joo. Ja sitten koulussa voi olla ilman maskia. Joo. Koska koulussa on melkein rauhallinen ja todennäköis on niin vähän, mikä tämä on, virus. Joo, en muista sana. No joo, todennäköisyys, että virus on pieni. Joo. Niin, joo, mutta. Joo. Se, mä en myös lukenut vielä uutisia tarkasti, mutta siinä oli sanottu, että niin kun koronasuositus puretaan, eli se niin kun puretaan pois, että ei ole niin kun pakko käyttää
no, ei ollut aikaisemminkaan 100% pakko, mutta oli vahva suositus, mutta että nyt vain sitten, jos on sellaisia paikkoja, että sä olet lähellä toista ihmistä kaupan jonossa tai jossakin muussa, niin sitten on sellainen vahva suositus sille. Ja vielä jatketaan niin kauan, että oliko se 12-vuotiaista suurin osa on saanut rokotuksen, niin varovaisia voidaan vielä olla ja on hyvä olla, mutta nyt on vähän pienempi suositus kuin aikaisemmin, että ei tarvitse niin ihan joka paikassa käyttää. Mutta nyt kun Iina sanoi tuossa, niin nyt varmaan kun suosituksia puretaan, niin varmaan enemmän ihmiset menee. Ja varmaan nyt kun kaikki on ollut yksin kotona paljon, niin monet haluaisi tavata toisia ihmisiä. Mä olin eilen Turussa. Meillä on yksi projekti ja siinä on Turusta ja Tampereelta ja Lahdesta, niin ensimmäisen kerran tiimi tapasi livenä siellä. Se oli kyllä ihan kiva tavata livenä ihmisiä. Hyvä yhdistys. Kyllä, joo. No hei Sergei, entäs silmiin katsominen? Oletko samaa mieltä vai eri mieltä? Suomalaiset eivät katso silmiin. Ehkä mä en ymmärrä, mitä se tarkoittaa. Niin kuin suoraan näin. No joo. No se riippuu, jos on ystävä. Tavataan yhdessä. No mä huomitin, että me katsomme silmin, suoraan silmin. Joo. Todellakin, no jos mä puhun mun naapuri, mä myös katson silmin ja hän katsoo mun silmin. No toivon, että no minusta on jos vautetta ihmiselle. Mikä se on trust? Luottaa. Luottaa. Jos luottaa ihmiselle, se on niin hyvä, että joku katsoo silmin, suoraan silmin. Ja. Joo, mä oon sun kanssa kyllä ihan samaa mieltä, että tavallisesti Suomessa ihmiset haluavat katsoa silmiin. Se ei kaikissa kulttuureissa ole hyvä asia, mutta Suomessa, jos sä haluat olla työhaastattelussa tai sitten haluat antaa itsestäsi luotettavan vaikutelman, niin kyllä sä katsot silmiin normaalisti. Joo, no sitten Iina, suomalaiset eivät osaa puhua tunteistaan. Oletko samaa mieltä vai eri mieltä? Olen eri mieltä. No, mulla on kokemus niin, että kaikki ihmiset, joiden kanssa mulla oli vuorovaikutus, vapaasti puhuvat tunteistaan. Se riippuu ihmisistä. Esimerkiksi työssä mun työkaverit puhuvat vapaasti perheestänsä tai oman elämänsä ja myös kysyvät minulta kaikista. Ja me voimme keskustella kaikista. Joo. Joo, mä ajattelen, että tämä on sellainen kulttuuritraditio, joka on murroksessa tai muutoksessa. Et silloin kun mä olen ollut lapsi, niin siihen aikaan esimerkiksi kotona ei saanut puhua töistä. Ja ehkä niin kuin minun isovanhemmat ja se ikäluokka, se sukupolvi, niin silloin ei ollut hyvä idea puhua tunteista. Jos sä itket, niin ei saa itkeä ja sitten täytyy olla hyvin vakava aina. Mutta mä luulen, että nuori sukupolvi, teidän ikäluokka ja nuoremmat, niin he ovat vähän erityyppisiä ja on kulttuurit alkavat sekoittua ja ihan yleensä käyttäytymisestä, niin se on muuttunut
erilaiseksi, että varmaan kulttuuri on siinä mielessä. Oletko sä, Sergei, huomannut samaa? No joo, se sama. Vuosi vuodelta se muuttui. Joo. Ja toivottavasti se myös vaikuttaa siihen, että sitten jos sulla on esimerkiksi eri äidinkieli ja sä tulet työelämään, niin sit sun on helpompi sopeutua siihen, että ihmiset osaavat huomioida paremmin sitten ja olla sitten avuksi myöskin, jos on joskus sellaisia tilanteita, että tarvii vaikka kielen kanssa jotain neuvoja. No Sergeille toi kysymys, että kaikki suomalaiset käyvät joka päivä saunassa. Totta vai ei? Se voi olla totta. Se riippuu ihmisistä. Mutta esimerkiksi mun naapuri, hän käy sauna joka päivä. Koska mä näin häntä parvekkeella saunan jälkeen joka päivä. No se voi olla myös jouru, eli rumors, jouru, niin. Että kaikki suomalaiset käyvät sauna joka päivä, mutta varmasti ei. Se riippuu, onko sulla sähkösauna tai tavallinen puusauna, koska puusaunan laiteminen kestää paljon aikaa. No ajattelen, että se on niin. No se on niin vaikea tehdä sauna joka päivä. Mutta jos kerrostalossa on oma sauna ja se on sähkösauna, no sitten miksi ei? Se on niin helppo laita sen kääntykäsien päälle ja sitten vain viettää puoli tuntia tai tuntia siellä. Joo. Kerrostalossa. Jos on sähkösauna, niin se on nopeaa. Mun isä-äidillä oli tavallinen puusauna. Ja se on, no muistan, että ne, mikä tämä on hyvä sana, sammutta, eli they're like fire the sauna. Sytyttää tai lämmittää oikeastaan. Lämmittää sauna joka viikonloppuna. Koska se tarvitsee niin paljon töissä, että joku tarvitsee mennä ja saada vettä ja sitten puu, mikä tämä on, puupalat. Että joo, puita, ja täytyy kantaa puita. Vettä ja puita. Ja se kestää paljon aikaa tekemisen sen. Joo, ne on oikeastaan ne puut, joita laitetaan saunaan tai takkaan, niin ne on klapeja tai sitten pilkotaan puita. Kyllä mä, niin kuin sanoin, että mä kannan puita saunaan mökillä. Mä lämmitän ehkä kerran tai kaksi viikossa. Kesällä, jos olen mökillä, niin ehkä kaksikin kertaa, kun siellä ei sitten voi pestä kunnolla. Että voi käydä järvessä uimassa, mutta se ei ole ihan sama sitten, jos haluaa peseytyä ihan kunnolla. Niin, mutta täällä kaupungissa on suihkut, niin ei ehkä niin hirveän usein sitten aina lämmitetä saunaa. Joo, mutta se on aika mielenkiintoista, jos sun naapuri käy joka päivä. Et mä luulen, että aika harvinaista, ei kaikki kyllä käy joka päivä. No Iina, suomalaiset osaavat nauttia elämästä. Vaikea sanoa tästä aiheesta, ehkä paremmin kysyä perinteisiltä suomalaisilta, mutta minusta kyllä suomalaiset osaavat nauttia elämästä, koska mun, voisinko sanoa, ympäristössä mun seurassa on paljon tuttuja suomalaisia, jotka matkustavat, jotka käyvät uimahalli ja
ja joilla on paljon kotieläimiä, esimerkiksi koiria, ja he kävelevät usein ulkona. Ja taas paljon ihmisiä, mä näin viime viikolla sunnuntaina ravintolassa, koska me olimme perheiden kanssa, ja oli täynnä ravintola. Siis usein käyvät saunassa. Joo. Siis minusta kyllä he nauttivat elämästä, mutta taas niin riippuu ihmisistä, jo on myös monta ehkä monta ihmistä, joita on joku stressi, depressio, jos tapahtuu jotain elämässä tai töissä. No se on vain pieni elämän, mikä sana? Elämän aika. Niin, elämä on lyhyt. Elämä kestää lyhyen aikaa, elämä on lyhyt. Sitäkö tarkoitat? Ei, mä haluaisin sanoa, että jos joku stressi ihmisellä on, ja se voi päättyä pian. Niin. Joo. Voi sanoa, että se on vain pieni osa elämää, tai se on vain väliaikaista. Väliaikaista. Eli se ei kestä ikuisesti, se ei jatku ikuisesti. Kyllä. Joo. Ja kyllähän nämä kaikki, mitä sä kerroit, niin nämä on, ainakin minä ymmärrän, että tämä on sellaista elämästä nauttimista, matkustaa ja harrastaa jotakin, ja on ystäviä eläimiä, käyvät ulkona ja tapaavat toisiaan. Joo, näin se on. Nämä kaikki väittämät on sellaisia stereotypioita, jotka sitten muuttuu ja riippuu tosi paljon ihmisestä. Kyllä me sitten siellä pinnan alla ollaan aika, meillä on hyvin samankaltaisia asioita, ja se, että mikä sitten näkyy ulospäin, niin se on sitten ehkä se, että käy sauva kävelemässä ulkona tai jotakin muuta. Hyvä. Halusitko Sergei lisätä tähän jotain? Joo, vain vähän, että tutkimuksen mukaan Suomi nimittäin kaksi kertaa kaiken onnollinen maa. Joo. Maailman onnellisemmaksi maaksi. Oletko katsonut, minkälaiset kriteerit siellä on? Miten sitä on mitattu? Ei. Onnellisimmaksi maaksi. Joo. Siinä on varmasti tietysti ihan sellaisia juuri sosiaaliturvaan liittyviä asioita, että täällä on kuitenkin aika turvallista asua, ja siinä ne kriteerit, että onko ihmisillä ruokaa ja onko heillä apua, jos tarvitsee, ja tällaiset asiat vaikuttaa siihen, ja siinähän meillä varmasti on aika hyvin asiat, kyllä. No, tekevätkö, tai suomalaiset tekevät liikaa töitä? Oletko samaa mieltä, Sergei? Joo, mä oon samaa mieltä. No, mulla on monta esimerkkiä mun elämässä, että mä olin Suomessa jo 10 vuotta, ja vaihtoin noin 5 firmaa, missä mä olin, työskentelin. Ja kaikilla firmalla katsoin, että kaikki yrittää tehdä työ niin paras kuin mahdollista. No, en ikinä katsonut jokun, joka vain tulee töissä vain syödä kahvia ja ei teki mitään. No joo, minulla on vain positiivista esimerkkiä minun silmän on in front of my eyes, mun
Joo, minun silmissäni, tai olen, ehkä mä minun sanoisin silmissä. Vaan, että niin, tai mä en ole nähnyt muuta kuin sen tyyppisiä. Joo. Ja se voi olla sekä hyvä että asia, että halutaan tehdä korkeaa laatua, eli sitten se voi vaikuttaa siihen, että ei pidä taukoja ja ei huolehdi omasta hyvinvoinnista ja ei lopeta sitä työtä ennen kuin sitten. No, mitä mä huomasin, että kaikki ammattilaiset yrittävät tehdä niin paras kuin mahdollista ja sitten ne nauttivat hän työn. Ja ne on, mikä te on, he nauttivat työstä. Joo, eli silloin se on sellainen sydämen asia myöskin tehdä, mutta oletko sä privattifirmoissa? Mm-hmm, joo. Joo, et usein siellä on sitten yrittäjä, joka sitten totta kai se motivaatio on iso, koska tekee työtä itselleen. Joo, se monet sanovat sitä, että suomalaiset ovat hyvin tarkkoja myöskin lomista ja vapaapäivistä, mutta mä luulen, että yrityssektorilla, jos on yksityisyrittäjiä, niin sitten se voi olla vähän erityyppistä se työnteko. Hyvä. Mutta aika monet ovat samaa mieltä, mutta totta kai siinä on myös, että on erilaisia ihmisiä, että se ei ole varmasti niin kuin, ei koske kaikkia. Sitten täällä on vielä, voit Iina katsoa, täällä on lisää väitteitä, niin onko tässä joku sellainen, jota sä haluat kommentoida? Ensimmäinen lause esimerkiksi. Joo. En ymmärrä, miksi suomalaiset menivät saunanalasti. Mä ymmärrän, miksi suomalaiset menivät saunanalasti. Mm-hmm. Koska ehkä he haluavat, että hänen ruumis, eli vartalo, hengittää. Mm-hmm. Ja no, jos saunussa on tosi kuuma, ehkä jos ihmisillä on uima-asut, tuli haitallisia aineita ehkä, jos tosi kuuma minusta. Miksi ei, jos ihmiset haluavat olla alasti? Toinen kysymys, jos se on yhteinen sauna ja naiset ja miehet pitää olla yhdessä. Se on toinen kysymys, koska minulle se ei ole mahdotonta. Joo, mutta mä luulen, että Suomessakin tosi harvoin, joskus ehkä perheessä voi olla, että samassa perheessä, saman perheen jäsenet, isä ja äiti tai mikä puolisot voivat olla siellä yhdessä ja sitten lapset voivat olla, mutta normaalisti kyllä, jos on sekasauna, siellä on eri perheiden ihmisiä, niin miehet voivat olla alasti tai naiset voivat olla alasti omassa saunavuorossa, mutta tavallisesti sitten kyllä yhteissaunassa on sitten ehkä pyyhe ympärillä tai sitten uikkarit. Kyllä, joo. Entäs Sergei, onko tuolla joku, mitä haluat kommentoida vielä? No en. Mä oon samaa mieltä kuin Iina. Joo. Onko tässä näistä muissa kysymyksissä jotenkin? Täällä mä voin nostaa vähän vielä lisää tonne. Mitä tarkoittaa töyhkeitä? Suomalaiset ovat kylmiä ja töyhkeitä. Töykeitä. Töykeä on sellainen vähän niin kuin, no nyt sinne tuli yksi ylimääräinen. Töykeä on sellainen, että puhuu hyvin lyhyesti ja vastaa vähän epäkohteliaasti. Ei ole sellainen pehmeä, ystävällinen, vaan voi olla hyvin lyhyt, nopea vastaus ja semmoinen. Töykeä on vähän sellainen, että vähän mene pois.
Selvä. Olen eri mieltä. Okei. Okay. Suomalaiset eivät ole töyhkeitä. Töyhkeitä, joo. Mitä sanaa sä käyttäisit? Minkälaisia sun mielestä suomalaiset usein ovat, kun he tapaavat toisia ihmisiä? Minä tapasin ja olen tapannut. Olen tavannut. Olen tavannut on parempi. Vain kohteliaisia ihmisiä. Mulla ei ole huonoa kokemuksia, toivottavasti. Joo, ja toivottavasti ei tulekaan. Kyllä. Kaikki hymyilevät ja tervehtivät. Onko... Joo. Kaikki hymyilevät ja tervehtivät. Ei ole huonoja kokemuksia. Eli tuohon voi sanoa, että ne ovat olleet, kaikki ketä sinä olet kohdannut, niin ovat olleet kohteliaita. Varmaan on variaatiota, mutta ei töykeitä. Joo. Joo. Löysit sä, Sergei, jonkun, mitä haluaisit kommentoida näistä vielä? No, mulla on saman kokemus, että mä vain tavannut hyviä ihmisiä. Ainakin Helsingissä ja Tampereella ja Kangasalla. Mä vain yhden kerran mä tavannut joku alkoholinen mies. Ja hän meni mun poiki, like next to me. Ja siellä on likaisia tie, koska se oli talvi. Ja hän kadonnut. Ja tiponut kadulla ja koko ja kaikki ollut tölkit ovat ympärillä. Joo. Ja sitten hän alkoi huutavat, että ja valitavat, että tie on likainen ja mä autoin häntä. Joo. Ja mutta silti hän oli alkoholinen ja hän oli, mikä tämä on, drunk. Humalassa. Kumalassa ja hän on niin kiltti minulle, ja, että hän sanoi kiitos paljon. Ja. Hän kiitti minua. Ja kiitti minua. Joo, okei. Okay. Eli pääsääntöisesti myöskin sun kokemukset on ollut ihan positiivisia. Ja usein se onkin niin, että sit jos on humalassa, niin sitten käyttäytyy paljon huonommin. Et monet tilanteet on ollut sellaisia, että jos on joku rasistinen tilanne tai on joku hyvin epäkohtelias tilanne, niin usein sitten se toinen osapuoli on ollut humalassa. Mutta tässä tapauksessa ihan hyvä juttu, että hän älysi kiittää. Hyvä. Nämä oli lämmittelykysymyksiä ja sitten mä laitan teille tähän yhden dialogin. Ja nyt saatte valita tästä yhden ja teille pieni keskustelu. Mulle sopii ihan mikä tahansa näistä. Eli haluatteko keskustella urheilusta, lavatansseista, mökkeilystä tai sienestyksestä, marjastuksesta, metsästyksestä tai sitten näistä hahmoista, suomalaisista hahmoista tai sitten Suomen politiikasta? Ehkä mökkeilystä. Sopiiko Sergeille? Paras ei. Joo, okei. Okay. Mä annan teille nyt vähän aikaa, voitte ensin miettiä ja sä voit, Iina, valmistautua siihen, että sä aloitat keskustelun. Nyt katsotaan, saaks mä täältä. Ei toimi normaalisti. No ehkä mä saan tuosta. No tuolta mä sain nyt. Niin annan teille vaikka muutaman minuutin aikaa. Ja ihan vapaasti voitte käydä dialogia. Mä olen hiljaa. Okei. Okay. Olkaa hyvä. Sergei, mulla on kysymys. Onko sulla mökki? Ja jos ei ole, haluat
tulevaisuudessa ostaa oman mökin? No se voi olla hyvä juttu, jos mä ostan sen, mutta se on niin kallis, erityisesti nykyään korona-aikana, koska kaikki haluaisi ostaa oma mökki ja muutuin jossakin maaseudulla. No, mulla on tämän sopimus mun ammattiliiton kanssa, että mä voin vuokraa mökki, jos haluaisin. Ja ne auttavat pieniä alennuksia, koska mä oon ammattiliiton jäsen. Mutta onko sulla kesämökki, oma kesämökki? Mulla ei ole, mutta me myös perheeni kanssa vuokrasimme pari kertaa ja me pidämme grilliämisestä. Ja myös hyvä, jos se on kesä ja kumma kesä. Ja jos mökki sijaitsee järven rannalla, nautimme tästä. Niin kaunis. Ja mitä te teitte, mitä sinä teit, kun sulla on mahdollisuus päästä mökkiin? No, se on niin halpo vastaus. Mä voisi syödä niin paljon kuin kun voin. Kun muin vasta on silti tyhjä. No, minusta, että grilliliha on niin kaikin paras ruoka miehelle, mutta se ei ole terveellinen, tietysti ei ole terveellinen. Mutta onko sulla tavallinen hiiligrilli tai se on moderni sähkögrilli mökillä? Mulla on, koska nyt asun Rivitalossa ja mulla on oma kaasugrilli. Mutta on myös pieni grilli, mikä hiili. Hiiligrilli. Se on sitä hiili, joo. Mutta se ehkä haistuu kovasti, jos käytä siinä Rivitalossa. Ei ole kovasti, koska se on tosi pieni grilli, ja jos me haluaisimme valmista vain pari palla. Pari makkara. No joo, se on niin hyvä, että no muistan, että kun mä olin Vantalla yhden kerran, me kävimme tämän alkuperäinen talven, mikä tämä on, ja jassa. Avanto. Joo. Pidätkö uimassa aivan avannossa? En. Tai yritätkö sen? Mulla oli kokemus joskus mun elämässä, mutta en tykkää. No joo, mä jo yritän vain yhden kerran ja se oli niin, että mä en halua yrittää edelleen. Ja se niin tosi kylmä. Se oli minus 20 astetta ulkona ja me oli saunassa ja sitten juokse niin nopeasti järven ja faster, niin nopeampi, nopeampi mene takaisin saunaan sen jälkeen. Ja no, onko se kaukana sun moki, sun kotikaupunkista? Kuinka monta tuntia sun täytyy ajaa siellä? No mulla ei ole oma mökki, mutta no me vuokrasimme ja
joka kerta se oli uusi paikka. No keskimäärinen, se on pari tuntia. 40 kilometriä Lahdesta, kertoo oli 100 kilometriä Lahdesta. No joo. Onko se jolla vesi ja kyllä, peike? Kyllä, ja. Tosi hyvä tarjouksia on netistä ja voidaan valita myöki. Hyvä. No silti minusta se on niin kallis, että jos joku haluaa ostaa sen nykyään, se kaikki mökit tulivat niin kalliksi. Voi. Kyllä, mutta no, se on elämä. Mutta minulla ei ikinä olla oma mökki, mutta en tiedä kuinka monta rahaa käyttää vuodessa sen. Esimerkiksi kun joku asuu kaupungissa ja mökki on vain ilman ihmisiä 6 kuussa vuodessa, tarvitsetko maksaa jotakin lämpötilahinnat tai sähköhinnat tai milloin se toimii, tiedätkö? Se riippuu tästä, onko mökissä valo, onko mökissä batteria vai se on vain kesämöki? No tiedän, että mulla ystävällä on mökki ja mä tiedän, että kun hän haluaa mennä siellä, hän lähtee tekstiviesti, jotakilla automaattinen lämmitysjärjestelmä, että tämä järjestelmä alkaa lämmitys ja kääntykää sähkömökillä ja kun hän tulee, mökki on jo lämmin ja kaikki toimii hyvin. Eli niin kuin tämä tekstiviesti herättää mökki talvella. No se on joku moderni mökki. No se on niin vanha, mutta hän on ohjelmistoinsinööri ja hän varmasti tiedä, mikä tämä on älykoodijärjestelmä. Hän on ehkä itse tehnyt. No ehkä, en tiedä, mutta ehkä, miksi ei. No joo, mulla ei ole jotakin ideaa. Ja mulla myös. Joo, hyvä, mulla kiitos. Ei ole mitään ideaa. Mulla ei ole mitään ideaa enää. Tai nyt on, ehkä tässä oli kaikki, voi sanoa. Joo, hei, tämä on mielenkiintoinen, mistä keskustelitte, ja mä pystyn vastaamaan siihen, paljonko maksaa mökki, jossa ei ole mitään mukavuuksia, koska mulla on Tampereen lähellä mökki, ja siellä ei ole sähköä, mutta mä laitoin sinne aurinkosähkön, eli siellä kesällä saa sähköt aurinkosähköstä, niin se tietysti asennus maksoi. Se oli, jos mä muistan oikein, se oli noin 10 000 euroa, mutta sen jälkeen se sähkö ei maksa mitään. Mutta jos on pimeä aika, Suomessa on paljon pimeää aikaa talvella, niin ei aina riitä sähköt. Se kesällä riittää hyvin. Voi olla jääkaappi ja valot ja kaikki. Ja sitten siellä ei ole myös kunnan vesijohtoa, eli vesimaksua ei tule. Mä laitoin sinne kaivon, niin sen kaivon hinta tietysti se oli myös aika kallis, se kaivon laittaminen, mutta sitten sitä saa aina sitä vettä sieltä. Eli silloin vuosimaksut jää tosi pieneksi. On tiemaksu ja jätemaksu. Ne täytyy maksaa, mutta ne on ehkä joku 200-300 korkeintaan vuodessa, ei ehkä niinkään paljon. Mutta mä monta kertaa, kun se on mun isän ja äidin ja minun mökki, niin me olemme puhuneet siitä, että pitäisikö laittaa sähköt vai ei. Mutta se on aika kiva näin, kun siitä ei tule mitään kuluja. Että sitten jos jotakin erityistä täytyy tehdä, niin sitten tietysti. No, mietinkö oikein, että siellä ei ole kuuma vettä?
Ei ole, että se täytyy sitten saunassa lämmittää, puusaunassa tai sitten, mutta esimerkiksi mikroaaltouuni on ja kahvinkeitin on nyt. Historiassa ei, kaikki tehtiin puulla, mutta nyt kun siellä on aurinkosähkö, niin semmoiset. Mutta että jos haluaa lämmittää vettä, niin sitten normaalisti jos haluan pestä, niin laitan saunan päälle. Selvä. Joo, mutta sitten jos on tosiaan tällainen lämmitysjärjestelmä, Sergein työkaverilla on, niin, ja aika monella on tämän tyyppinen, niin varmaan 100€, 200€ menee joka kuukausi sähköihin, ja voi olla, että menee sitten muihinkin maksuihin enemmän, että sitten se on kalliimpaa. Onko Iina, mikä on halvin mökki, mitä olette löytäneet per viikko? Onko? Per viikko oli pari vuoden sitten kesällä, ehkä vuokra raha 800€. No se on halvin. Ja yksi kerta, kun paljon ystävät tulivat Suomen kotimaasta, tulivat meille, me vuokrasimme iso mökki, koska oli 6 perhettä, ja se maksoi 1400, jos muistaa. Joo. Joo. Per viikos. No, viikon aikana. Joo. Joo. Sitten jos on oikein iso mökki, niin voi olla 1500€, 2000€, mutta sitten jos on vaikka 2 tai 3 perhettä, niin sitten vaikka paljon iso porukka menee, niin sitten se sitten voi jakaa kuluja, mutta joo, mä olen joskus miettinyt, että pitäisikö laittaa vuokralle sitten, kun emme ole aina siellä, niin, mutta nyt ei vielä ole tehty sitä. Hyvä. No, mennään dialogin ohi, te puhuitte jo dialogin. Tässä on pieniä situaatioita, pieniä tilanteita, ja nyt sä voit valita tästä yhden. Otetaan kummallekin vain yksi, niin sitten mennään vielä tuonne kertomiseen ja mielipiteeseen. Kumpi on nopeampi, niin voi aloittaa, jos jo keksit, mistä sä haluat puhua lyhyen. Sergeikö on nopeampi? Katsotaan. Mitä? Onko joku näistä? Joo, tämä ensimmäinen. Saapan heittokissan. Joo, tiedätkö mikä se on? En ymmärtää, mikä tämä on saapan heittokissan. Mäpäs näytän teille kuvan. Otetaan täältä. Tiedätkö tai muistatko, mikä on saapas? Ahaa. No ymmärtänyt osat, sanan osat, mutta en ymmärtänyt koko sana yhdessä. Joo. Eli täällä näkyy, joo, että tämä on se semmoinen vähän huumori, mutta aika monet mökillä tekee tätä, heittää saapasta ja kuka saa sen sitten pisimmälle, niin se voittaa. Ja on näistä kai Suomen mestaruuskilpailujakin jossakin. Niin. Nyt sä saat kutsun saappaan heittokisaan. Sinut kutsutaan sinne. Ja kuinka monta minuuttia minulla on? Sulla ei ole kuin 20 sekuntia aikaa. Aha. No hienoa. Aha, mä olen jo sanonut. No hienoa. Se on niin mielenkiintoinen tapahtuminen. No onko se tarkoittaa, että mä tarvitsen oma saappaat, tai onko se voin saada saappaat sellaista? Vai onko kisassa? Joo, kisassa. Jota mä voin heittää. Joo, tai sä voit sanoa ehkä, että täytyykö mun tuoda oma saapas mukana, vai onko teillä siellä kisassa saapas? Joo. Oletko koskaan nähnyt tätä? En ikinä. Joo, toi riittää. Jos tämä olisi nyt YKI-testissä se reaktiotehtävä, niin et sä ehdi 20 sekunnissa enempää sanoa, että tämä riittää ihan hyvin ja ihan tarpeeksi. Hyvä vastaus. Entäs Iina, löysitkö sä sieltä jonkun, mistä sä haluat sanoa? Kyllä, esimerkiksi numero 8 pääsen mökistä. Mökille, joo.
Eli ystävä pyysi sut mökille viikonlopuksi. Mitä sanot? Mä sanoin, kiitos, että sinä soitit ja sinä kutsuit minut, koska mulla on vapaa viikonloppu ja mä halusin tehdä jotain, mulla on paljon energiaa. Siis kyllä mä tulin aikaisin aamulla mökille ja otan mukaan makkaraa, voimme grillata ja levätä. Mä en millään kerkeä kirjoittaa niin nopeasti, kun sä puhut. Otan mukaan makkaraa aamulla ja sitten voimme levätä. Joo, ja sitten sä sanoit, että sulla on paljon energiaa, sekin on ihan hyvä, mutta en vaan ehtinyt kirjoittaa kaikkea. Joo, hyvä. Se riittää. Ja sitten mä laitan täältä vielä, tässä on nyt Sergeille on keskitason kertominen, ja Iina, sä valitset tältä ylimmän tason kohdalta yksi kertominen, ja katsotaan täällä, mä otan nyt ihan aikaakin. Eli kertomisen tehtävä on 1,5 minuuttia, ja sä voit nyt, saat valita, Sergei, aloita ensin, ja sitten kun sulla on valinta valmis, niin voit hetken aikaa vielä miettiä. Ja saa kysyä tässä vaiheessa myös, jos siellä on joku, mikä ei ole. No, valitsin tämän suomalainen design ja arkkitehtuuri. Joo, okei. Okay. D. Joo. Mm-hmm. Onko tarvitsetko hetken aikaa ajatella ennen kuin puhut? No, mä oon jo ajattelenut. Selvä. Sitten mä laitan täältä sulle kellon päälle. Pieni hetki, mä saan sen auki täältä. Eli sun aika alkaa nyt, aloita puhuminen, ole hyvä. No, mä asun Suomessa jo 10 vuotta ja katsoin ja olen nähnyt paljon hyviä rakennuksia tämän maassa. Ja esimerkiksi kaiken kuuluisen arkkitehtori oli Arvan Aalto. Ja mä olin niin onnellinen, että mä olin töissä Stora Ensossa rakennuksessa, joka on Helsingin keskuksessa. Ja ne oli niin kaunis rakennus. Mä tykkään paljon, että Suomessa on kaikki talot ovat hyvennäköinen ja samannäköinen. Ne ovat valkoista, valoisia ja paljon ilmeä sisällä. Mä tykkään siitä niin paljon. No sitten mä ajattelen, että tämän Pohjanmaan arkkitehtuuridesigni on saada paljon huomioita maailman ympärillä. Esimerkiksi tiedän, että Saksassa ja Venäjällä ne yrittävät nyt rakentaa sama tyyppi rakennukset ja talot kuin Suomessa ja kuin Norjassa ja kuin Ruotsissa. Että ne ovat standarditalot. Ja Stop. Mä yritin kirjoittaa, niin mä en ehtinyt pysäyttää, eli vähän yli meni jo 1,5 minuuttia. Ja katsotaan, kuinka paljon mä teen virheitä, kun mä yritin nopeasti kirjoittaa. Eli joo, mä olen asunut Suomessa 10 vuotta ja olen nähnyt paljon. Sä sanoit jotakin, on varmaan niin kuin kauniita tai hienoja tai upeita. Mm. Joo, no ehkä, en muista. Joo, en mäkään. Ja kuuluisin arkkitehti on Alvar Aalto. Ja sit sä sanoit, että mulla oli onnea, tai olin... Olin onnellinen, että joo, mä olin töissä. Tai onnekas ehkä.
Että olin, se on niin kuin onnekas on sellainen niin kuin laki ja sitten ja. Onnellinen happy. Mä ajattelin, että sä olit onnekas, ja. Ehkä parempi, että olin töissä Stora Enson rakennuksessa Helsingin keskustassa. Ja se oli tosi, se on ihana rakennus. Mä tykkään paljon, koska Suomessa kaikki talot on hyvän näköisiä. Ei nyt ihan kaikki, mutta tosi monet valoisia ja paljon ilmaa. Sä voit, oletko kuullut sellaisen sanan kuin ilmava? No ymmärtää, mikä tämä on, mutta ei ikinä käytänyt sen. Joo. Tuossa voisi sanoa, että ne on niinku ilmavia, että siellä on niinku tilaa paljon tai tilavia ilmavia. Joo. Joo. Ajattelen, että pohjoismainen design on saanut paljon huomiota ympäri maailmaa. Sä taisit sanoa, että maailman ympäri, niin vaihda sanajärjestys ympäri maailmaa. Se on hyvä fraasi käyttää. Erityisesti saat siitä varmasti bonuspisteet, jos käytät sitä oikealla tavalla. Ja esimerkiksi Saksassa ja Venäjällä yritetään rakentaa samantyyppisiä nyt. Joo, samantyyppisiä taloja nykyään, vaikka näin. Laitetaan tuohon nyt Saksassa, jos siellä joku katsoja haluaa vielä treenata näitä paikan päätteitä Venäjällä. Yritetään rakentaa samantyyppisiä taloja. Joo, oli aika helppo sulle puhua tästä teemasta. No se on helppo teema, se on helppo aihe, mutta todellakin mun tarvitsisi vähän enemmän harjoitella. Ja. Miettiä, joo. Jo. Hirmu hyvä oli tämäkin jo. Entäs Iina, löysitkö sieltä toisesta listasta? Kyllä, ensimmäinen kohde, esimerkiksi kohde A. Erilaisia suomalaisia ja minkä maalainen identiteetti on. Eli joo. Joo, ja voin... nyt sano vaan ensin, ennen kuin mä keskeytän sua. Mä sanon, että voin aloittaa. Jos joskus suunnittelet, että sä meet ylimmän tason ykitestiin, niin sehän on haastattelu siellä. Eli tässä ei niin kuin oikeastaan ei tarvitse käyttää sitä kelloa, mutta ehkä demokratian vuoksi mä voin laittaa niin sellainen noin 1,5 minuuttia tai 2 minuuttia, mutta siinä ajassa sä et ehkä ehdi sanoa kaikkea, niin mä annan sulle vähän semmoisen joustavan ajan, koska oikeasti sitten kun mennään ylimmän tason testiin, niin siellä ei ole samalla tavalla robotti kysymässä kuin sitten keskitason testissä. Joo. Aloita puhuminen, ole hyvä. Olen paluumuuttaja, koska mun äitini on inkerisuomalainen. Ja millainen suomalainen minä olen ja haluan olla? Minä noudan lakia, Suomen lakia ja kunnioitan suomalaista kulttuuria. Ja kyllä mä haluaisin tietää enemmän kulttuurista ja kun mulla on mahdollisuus, mä matkustan Suomessa ja katson nähtävyyksiä ja tiedän enemmän ja enemmän. Ja kyllä mielenkiintoista tietää enemmän historiasta ja kirjastossa on paljon kirjoja tästä. Joo, sä voit ehkä sitten, toi oli hyvä, kun sä kerroit, että sä oot paluumuuttaja itse, niin täällähän asuu hyvin erityyppisiä ihmisiä. He tulevat Suomeen erilaisista syistä ja sitten puhutaan myöskin, että on esimerkiksi uussuomalainen, niin onko se niin kuin hyvä sana? Mikä sun mielestä on sellainen hyvä sana,
et kuvaamaan, mikä olisi sellainen arvostava sana kuvaamaan sellaista henkilöä, jonka se ensimmäinen kotimaa ei ole ollut Suomi, mutta sitten esimerkiksi teidän kohdalla nyt Sergei kertoi juuri, että on ollut 10 vuotta Suomessa, niin missä vaiheessa tulee se semmoinen identiteetti, että hei, mä olen suomalainen, ja että missä vaiheessa sitä niin kuin ei tarvi enää miettiä? Haluatte sitten lisätä tähän jotakin? Minä haluan sanoa, että minä olen asunut jo 6 vuotta Suomessa. Mm. Ja minulla on kansalaisuus, on suomalainen passi, mutta minusta minä olen koko elämä maahanmuuttaja. Mm. Suomalaisille ja minulle. Mun päässä mä en ole suomalaista. Mm. Miten sä haluaisit sen olevan? Et onko se sillä tavalla, että sulla on niinku kahden kulttuurin identiteetti, että sä olet niinku molempia? Vai mikä olisi sellainen ideaali sulle? No, aluksi olen valko-venäläinen. Mm. Ja en voi sanoa, että 2 identiteetti. Eli me yritämme koko aika, kun asumme Suomessa, kotoutua. Mm. Mutta ja kyllä yritämme tietää enemmän kulttuurista ja totuimme. Mutta mutta kuitenkin päässä olen maahanmuuttaja. Mm. Ja se vaikea selittää ehkä. Mm, se on tosi vaikea kysymys. Ei ole, että missä vaiheessa sulle tulee sellainen olo, että sä olet 100% integroitunut ja tämä on sun kotimaa samanarvoisesti ja tasa-arvoisesti kuin kaikkien täällä. Et se on hirveän vaikea kysymys. Kyllä. Joo. Haluatko sä Sergei kommentoida tähän? No, niin hyvä aihe. Ja minusta on, että jos joku vuorovaikuttaa vain saman, esimerkiksi jos venäläinen vuorovaikuttaa vain venäläisille, ja jos vain joku afrikalainen vain vuorovaikuttaa Afrikan ihmiset ympärillä. Mm. Se on niin vaikea kotouttua sitten. Mm. Mm. Se on niin tärkeä, että muutan maahan ja jos hän haluaa, jos joku haluaa kotouttaa, hän ainakin osallistaa suomalaisia elämään. Mm. Mitä tapa tahansa. En tiedä mitä, mutta ainakin. Joo. Ainakin vähän. Mm. Joo, teillä on molemmilla nyt pitkä kokemus jo Suomesta, niin mikä auttaa siihen, että tulee semmoinen tunne, että tämä on niin kuin mun oma maa, mun oma ympäristö? Minkälaiset asiat siinä teitä on auttaneet? Tärkein asia minulle se on suomen kieli, koska haluaisin keskustella vapaasti suomalaisten kanssa, mutta se ei onnistu, koska sanavarasto ei riitä ja päässä on paljon ajatuksia, mutta en voi sanoa saman Eli koko elämä olen 100% vieraskielinen ihminen toisille ihmisille. Mm. Mm. Joo. Se aiheuttaa paljon, jos joku tiedä ja voi keskustella suomea sujuvasti. Joo. Koska mun ystävä, kuka on turkkilainen, mutta hän puhuu suovasti suomen kieli.
Hän on Suomeen niin monta vuotta. Hän sanoi, että kun hän alkoi puhua suomea, kaikki erilainen maa auki hänelle. Aukesivat hänelle. Aukesivat, joo. No, ja mä sanoin, että Suomi auki hänelle. Eri maa, eli eri. Joo, kielen merkitys on tosi iso ja varmasti tämä on niin kuin aika semmoinen, tiedättekö sanan, keskeinen. Keskeinen, semmoinen tosi merkityksellinen, tärkeä, koska tällä hetkellä on paljon keskustellaan siitä, että mitkä ne asiat on, millä voisi saada ihmisiä viihtymään täällä, asumaan täällä. Ja se on meidän kaikkien tehtävä, se on jokaisen ihmisen tehtävä täällä. Ja jos me ratkaisisimme tämän ongelman, niin me olisimme aika hyviä. Mä luulen, että sadat ihmiset miettii tätä samaa kysymystä. Niin. Mutta kiitos hienoista kommenteista ja hyvistä puheenvuoroista myös. Ja kun olitte taas tänään juttelemassa, nyt olemme jo vähän yliajalla, niin oikein hyvää loppuviikkoa, viikonloppua ja nähdään taas. Kiitos.